Edellisellä videolla ajettiin furkapassilla James Bondin leffamaisemissa ja käytiin muun muassa jääluolalla. Tässä jaksossa jatketaan matkaa edelleen täällä Sveitsissä itään päin ja lopulta päädytään Flimsiin. Tervetuloa videolle mukaan! Tässä ollaan päästy furkapassilta alas ja jatketaan Andermattin ohi kohti Oberalp-passia. Täällä on monenlaista kulkuneuvoa liikenteessä. Viime vuonna ajettiin tätä Oberalp-passia toiseen suuntaan. Oltiin tuolla ylhäällä yötä ja käytiin aamulla patikoimassa Luterseen järvellä. Täällä kulkee myös Glacier Expressin junareitti. Tässä näkyy tämä parkkis, mihin jätettiin auto ja tuossa järvessä käytiin uimassa. Ja tässä on Oberalpin juna-asema. Viime kesänä meillä oli vielä koira mukana ja nämä samat paikat tuo mukavia muistoja mieleen. Tästä sitten vielä tällaiset muutamat hiuspinnimutkat alas ja jatketaan matkaa Flimsiin päin. Pysähdyttiin tässä matkan varrella varalta hoitamassa veden täytöt ja tyhjennykset, sillä meillä ei edelleenkään ollut aivan varma ajatus siitä, että minne ollaan menossa seuraavaksi yöksi. Käänny liittymästä, sitten jatka tiellä. Meillä ei ollut muuta suunnitelmaa kuin, että käydään ensin täällä Kaumaseen järvellä kävelyllä. Tämä on tosi suosittu paikka, mutta löydettiin kuitenkin vähän matkan päästä kadun varresta parkkipaikka. Erikoista täällä oli se, että jos halusi tälle aidatulle alueelle, niin se maksoi erikseen. Järvi näytti kauniilta ja kävelyreitti oli tosi rauhallinen. Täällä oli ihan mukava käydä kävelemässä. Tässä näkyy lipunmyyntipiste ja tällainen funikulaari kulkee parkkipaikan läheisyydestä tänne lipunmyyntipisteelle. Kävelyn jälkeen pohdittiin jonkun aikaa, että jäädäänkö tänne vai jatketaanko matkaa. Löydettiin tuolta Park and Sleep-sivustolta kuitenkin tällainen matkaparkki, mihin sitten päätettiin, että jäädään yöksi, jos siellä on tilaa. Oltiin tähän Flims Campingin yhteydessä olevaan matkaparkkityyppiseen ratkaisuun yöksi. Tässä oli 36 frangia yö. Maksetaan Park and Sleep-sivuston kautta. Tuo leirintäalue olisi ollut 50 frangia meiltä, vähän halvemmalla. Samat palvelut sisältyy. Tässä nyt sitten pari seuraavaa yötä. Tässä on 4 tämmöistä matkaparkkiratkaisua tehty. Tähän yöpymiseen sisältyy tämä vieraskortti ihan samalla tavalla kuin tuolla kämppärin puolellakin. Mä en tiedä, oliko ne kauhean hyvät ne alennukset. Köysihisseihin näytti olevan 5%, että ei kauhean hyvä. Mutta julkinen liikenne ainakin ilman
Tässä näkyy tätä karttaa. Täällä näitä pyöräreittejä ja patikointireittejä riittää. Ja tuolla olisi tällaista UNESCO-kohdettakin. Mutta nyt lähdetään ainakin pyöräilemään. Sitten lähdetään vaihteeksi pyöräilemään. Lähdetään katsoa näitä pyöräreittejä, mitä täältä löytyy. Tuolla näkyy tuo järvi, mikä me käytiin silloin päivällä kiertämässä. Vieläkin siellä tuntuu olevan porukkaa, kun kuuluu tänne saakka metelle. Mut nuo vuoret on kyllä hienot. Huomenna lähdetään tonne jonnekin ylös. Tästä jatkuu tää meidän fillarireitti. Nyt ollaan täällä Rotkolla. Aikamoinen oli toi reitti. Varmasti pääsee helpompaakin reittiä. Mennään nyt itse ainakin toista kautta pois, niin jos se sieltä näkyisi. Mutta tää on tämmönen aika pieni. Mut ihan hienon näköinen. Reitti ei kyllä ollut se helpompi täältä toisestakaan suunnasta, mutta tulipahan käytyä. Tästä sitten ilta-auringon paistaessa takaisin kämppärille. Seuraavana päivänä päätettiin lähteä bussilla patikkareitille. Me myöhästyttiin edellisestä bussista Laaksiin päin, joten otettiin seuraava bussi Flimsin keskustaan, sillä aikaa oli seuraavan bussin aika reilusti. Tällä bussilla olisi päässyt myös eiliselle järvelle, missä oltiin kävelyllä. Käytiin katsomassa köysihissien hinnat. Tästä olisi nimittäin päässyt suurin piirtein samalle suunnille, minne oltiin ajateltukin, mutta pelkästään meno ylös Flimsistä Startgelsiin niin maksoi 30 Sveitsin frangia per henkilö. Ja tässä toki -5% vieraskorttialennus. Aika kallis joka tapauksessa, joten jatkettiin nyt sitten bussilla sinne Laaksiin ja sieltä toinen bussi Nagensin asemalle. Niin se maksoi ainoastaan 8 Sveitsin frangia vieraskorttialennuksella. Eli meille tuli yhteensä yli 40 € säästöä, kun mentiin täällä bussilla suoraan sinne Nagensiin, eikä näillä köysihisseillä. Täällä väliasemalla oli tällaisia ihan mukavan näköisiä telttayöpymisratkaisuvaihtoehtoja tarjolla. Ja tässä ollaan perillä täällä Nagensin yläasemalla.
passi, niin se oli ihan hauska kokemus. Suomessa olisi varmaan kävelytie toi, mitä pitkin se ajoi, että aika kapone oli. Autoja tuli vastaan, mutta hyvin sieltä päästiin tulee. Tähän missä nyt ollaan, tähän näköalapaikalle, niin tähän on 1,7 kilsaa. Nousu on ollut vähän reilu 100 metriä. Mutta aivan mahtavat maisemat tästä. Edulliseksi tuli toi ylösnousu. Tästä alkaa tämä Unescon maailmanperintökohde. Tämä onkin vähän laajemmalla alueella. Tästä mennään tänne suuntaan. Sielläkin on yksi vesiputous ja sitten kierretään tuolta alhaalta ja tuossa on noin 3 vesiputousta. Reitti jatkuu tästä eteenpäin kohti Flimsiä ja tästä kartasta näkee suurin piirtein tämän meidän kulkeman reitin. Polku jatkuu aika pitkälti tästä eteenpäin joen vieressä ja paljon on luvassa joen ylityksiä puolelta toiselle. Nämä kaverit tässä olivat parkkeeranneet aivan tämän portin eteen, joten mekin kierrettiin aidan yli tästä sivusta, niin kuin nuo muutkin tuolla takana tulevat. Näin olkaa hyvä. ...8 kilometriä ollaan nyt tultu.
Kello näyttää vaan nousuun, mutta varmaan puoli kilometriä ollaan tultu alaspäin korkeutta. Pieni evästauko ja tästä jatketaan matkaa alaspäin. Vielä, olisiko 4 kilometriä vielä. Nämä on kyllä ihan uskomattoman kauniita nämä vesiputoukset täällä. Ja sit miten toi vesi voi olla noin kirkasta. Hieno reitti. Tässä seuraavaksi useita joen ylityksiä aivan lyhyen matkan sisällä. Tämä reitti on kyllä todella monipuolinen, ensin tuolta ylhäältä vuorimaisemista näihin rotkoihin. Tässä matkan varrella Starkiesin aseman lähellä oli ravintola. Tästä matka jatkui ensin tällaisia teitä pitkin ja sitten takaisin polulle joen viereen. Reitti jatkui vaihteeksi tästä taas alaspäin ja tuossa takana ylhäällä näkyy Foppan köysihissiasema. Tästä sai täytettyä vesipullot ja tässä oli tällainen taukopaikka, missä oli myös langaton netti tarjolla. Nyt enää lyhyt matka polkua alas ja päästään perille Flimsiin. Nyt ollaan päästy tänne alas. 15 kilometriä tuli matkaa. 2300 jotain oli korkein kohta ja nyt on joku 1100 se oli. Sen verran tultu alas. Mutta kello on nyt 7 illalla. Tässä meni koko päivä. Mutta huikea reitti oli kyllä. Kaikkea mahdollista oli kyllä. Mut tästä olisi tosiaan päässyt tuolla köysihissillä. Tää oli kyllä ihan toimiva ja edullinen tää bussijuttu ja sitten kävelen takas alas. Tälle vieraskortille niin sisältyy nämä perusbussit, niin odotellaan nyt, että tulee bussi ja mennään tonne leirintäalueelle. Hienot maisemat oli. Voitte mennä. Tää Flims Campingin matkaparkki tässä parkkipaikalla, niin tää oli kyllä tosi hyvä. Toi viereinen tie, niin ei siinä ollut mitään liikettä, niin ihan kätsysysteemi. Kuitenkin koko päivä ollaan tuolla aina menossa, niin ei ole niinkään väliä, että onko se tuossa vieressä leirintäalueella vai tässä matkaparkissa. Mutta tästä lähdetään jatkaa matkaa. Meillä oli ajatuksena lähteä ajelemaan Appenzelin suuntaan, mutta päätettiin poiketa hieman reitiltä. Park Fortnightiin oli täkätty isompi parkkis, mutta se ei lopulta näyttänyt ihan sellaiselta kuin ajateltiin.
Käytinkin täällä vain kävelemässä lyhyt matka näköalapaikalle katsomassa maisemia. Täältä jostain läheltä olisi ollut pidempi ja haastavampi patikointireitti, mutta se jäi jonnekin seuraaville kerroille. Tästä sitten sama reittiä takaisin alas ja kohti Appenzellia. Ajomaisemathan täällä oli todella upeat, joten sen puolesta täällä oli ihan mukava käydä ajamassa. Seuraavassa videossa ollaan taas täällä kuuluisassa vanhassa vuoristoravintolassa ja käydään patikoimassa todella upea patikointireitti. Kiitos kun katsoit videon tänne loppuun saakka. Moikka!